Se ei pidä paikkansa, että eikö Suomessa olisi sarjamurhaa. Meiltähän löytyy niin kuin todistettavasti lähihistoriastakin tyyppejä, jotka ovat surmanneet useampia ihmisiä. Eli jos tarkastellaan, että millä tavalla he ovat tappaneet, mistä syystä he ovat tappaneet, miten he ovat käyttäytyneet sen teon jälkeen, niin voidaan ihan tilastollisesti vetää sellainen johtopäätös, että nämä tyypit olisivat todennäköisesti jatkaneet näiden murhien tekemisen, ellei poliisi olisi saanut niitä jo kiinni sen ensimmäisen jutun jälkeen. Hyvää iltaa. Tähän mennessä olen kertonut teille tunnetusta suomalaisista henkirikoksista. Nyt me tarjoamme teille tarinan, jota ei ole koskaan tapahtunut. On uuden vuoden ensimmäinen päivä. Tämä vuosi muuttaa elämäni kulun lopullisesti. Minulta on viety kaikki se, minkä eteen tein vuosikausia työtä. Maailmassa ei ole kuin yhdenlaista oikeutta. Vahvemman oikeutta. Ymmärrän sen nyt. Olen valmis aloittamaan. Suomi on Länsi-Euroopan valtioista väkivaltaisin maa, jos katselee henkirikosten lukumäärää per 100 000 asukasta vuodessa. Lohduttavaa on tässä kuitenkin siis se, että meillä useimmat henkirikokset selviää ja näin ollen saadaan nämä tekijät kiinni. Lohduttavaa on myös se, että tämä luku on varsin alhainen, 2,4 per 100 000 verrattuna joidenkin Amerikan kaupunkien lukuihin yli 8, joidenkin eteläamerikkalaisten valtioiden lukuihin, jotka ylittää 20. Tai jos katsotaan itään, niin siellä on myöskin 8-10 per 100 000. Alaisuudessani työskenteli parhaimmillaan 28 naista. Sitten minulla oli naiskollega ja pian esimies. Kaikkialla hyöri tyhjenpäiväisyyksiä latelevia naisia valmiina potkaisemaan munille jokaista, joka uskalsi olla mies. Helvettiin kaikki. Kun ihminen ilmoitetaan kadonneeksi, niin hänestä laaditaan perusteellinen tiedosto. Ja yleensä jo tässä vaiheessa nousee esiin tietoja, jotka antavat viitteitä kadonneen kohtalosta. 75-vuotias dementoitunut mies lähti omille teilleen vanhan kodin syysretkeltä. 17-vuotias tyttö lähti kotihipoista yöllä. Viimeksi nähty liftaamassa. Voi voi. 40-vuotias asianajaja lähti töihin. Kaipaamaan jäi yllättynyt perhe, joka sai niskansa 13 miljoonan markan velan. Oho. 20-vuotias mies nähty viimeksi vahvassa humalan tilassa autolautan kannella. Tyttöystävä oli kuulema huora. Mutta entäs sitten? Kun kadonnut ei ole hautunut itsemurhaa, ei ole dementoitunut, ei kaulaansa myöden veloissa, eikä hankkiutunut kuoleman vaaraan. Entä jos hän on tuikki tavallinen? Terve, nuori, työssä käyvä, tasapainoinen ihminen. Suomessa poliisille tehdään katoamisilmoituksia vuosittain noin 8000 kappaletta, joista sitten päätyy varsinaiseen poliisin etsintärekisteriin
ehkä noin 800 henkilöä. Jos ajatellaan, että vuosittain Suomessa jää kateisiin tällä hetkellä noin 20-40 henkilöä, niin on todennäköistä, että jotkut näistä henkilöistä ovat kadonneet henkirikoksen kautta. Tekijä on surman jälkeen peittänyt jälkensä ja haudannut niin, ettei henkilöä ole koskaan löydetty. On vaikea arvioida, mikä on se todellinen määrä, mutta joka tapauksessa voidaan sanoa, että joitakin henkilöitä näistä kokonaan kateisiin jääneistä on henkirikoksen uhreja. Loistivat sinä yönä, ja jo silloin tiesin sen, jos joskus vain mä saisin. 16 kuukautta olen työskennellyt. Minä en ole enää yksin, ja minä olen jo nyt todistanut, että olen oikeassa. Totuus on kauppatavaraa. Oikeutta ei ole. Kukaan ei piittaa. Minä kuolin ja synnyin uudelleen. Uusi työni sujuu hyvin. Pankinjohtajasta kaupparatsuksi. Sopii hyvin. Motivoitunut työntekijä on yhtiön tärkein voimavara. Niin se on. Niin se on. Kyllä sarjamurhaajien se motiivi, noin päällepäin katsottuna sitä juttua, niin näyttäisi olevan seksuaalinen ja seksuaalisen tyydytyksen saaminen. Mutta hyvin harvoin sarjamurhaaja tekee murhan saavuttaakseen seksuaalisen tyydytyksen, vaan siellä on muunlaisia vaikuttimia taustalla. Ja siihen löytyy väkivaltaiset fantasiat, siis saattaa löytyä väkivaltaisia fantasiat. Siihen liittyy sadismia, siihen liittyy halu kontrolloida, hallita, ja nämä on enemmänkin niitä keskeisiä vaikuttimia siinä teossa kuin sitten se seksuaalinen tyydytys. Siis aina silloin tällöin tulee näissä pimeissä henkirikoksissa ja selvitettävissä henkilö, joka uskoo kykenevänsä tekemään täydellisen henkirikoksen. Ja luulen, että se luku ei kuitenkin ole sama kuin yrittäjät yhteensä, koska meillä henkirikosten selvittämisprosentti on niinkin korkea kuin 95. Me ollaan pohdittu sitä useasta eri näkökulmasta, että mikä on tämmöisten maisten piilorikollisten osuus tässä, ja käyty läpi muun muassa nämä kadonneet henkilöt, joita Suomessa pysyvästi katoaa 25-40 henkeä. Ja me olemme äskettäin käyneet kaikki pysyvästi kadonneet 400 tapausta läpi huolellisesti. Ja sieltä ehkä haravoin, sellaisella ankaralla haravoinnilla löytyy 35-40 pimeää henkirikosta, jossa tätä teon uhria ei ole voitu löytää. Ja nyt poliisivaltuuksia on äskettäin juuri muutettu, parannettu sen seikan selvittämiseksi, että myös nämä tapaukset tutkitaan samalla tarkkuudella kuin ne epäillyt henkirikoksessa. Mutta voi sanoa, että täydellisen henkirikoksen mahdollisuus on Suomessa aika heikko. Teethän sen, minut vie, ota matkasi maailman ääriin. Teethän sen, minut vie, olen luottanut viittoihin väärin. Teethän sen. Olen työskennellyt yli 5 vuotta, eikä kukaan voi moittia minun epäonnistuneen. Ylitän kaikki tavoitteet, lyön kaikki ennätykset. Maahan tuoja ehdotti myyntijohtajan asemaa. Naurettavaa. Minä jatkan niin kauan kuin itse haluan. Minä en ota vastaan tehtäviä sellaisilta, joilla ei ole todellista valtaa. Minulla on. Valitsen. Se on valtaa.
Täydellistä murhaa ei ole. On vain murhaaja, jolla on satumainen onni. Meidän tarinaamme marssii sattuma metsästysseurueen hahmossa. Erämaan järvelle matkaavat miehet tekevät kammottavan löydön. On selvää, että kyseessä on henkirikos. Ruumis on syvällä metsässä, matalassa haudassa. Poliisin ensimmäinen tehtävä on ruumiin tunnistaminen. Kyseessä on vuonna 1988 kadonneeksi ilmoitettu Satu Palva. Poliisi ja ilmeisesti oikeuslääkäri, mahdollisesti myöskin hammaslääkäri saapuvat rikospaikalle. Tai itse asiassa tässä tapauksessa mehän emme tiedä, onko kysymyksessä rikos, vaan ensivaiheessa löytöpaikalle. Niin silloin suoritetaan alustava ulkotarkastus. Ja jos näyttää siltä, että osa luurangon osista palasia on kuljetettu eläinten toimesta tai mahdollisesti myöskin ihmisten toimesta pois, niin silloin tätä luurangon palasten etsintää laajennetaan vähän laajemmalle alueelle. Ja erityisesti, jos ajatellaan tunnistamista, niin tärkeää olisi löytää mahdollisesti irronneet hampaat, koska niiden avulla voidaan varsin pitkälle tämmöinen tunnistaminen sitten suorittaa, jos esimerkiksi hammastietoja ei löydy. Sitten tämän alustavan tutkimuksen jälkeen vainajan jäänteet kuljetetaan oikeuslääketieteen laitokselle. Ja tällaisessa tapauksessa varmastikin, kun on kysymyksessä muoviin pakattu vainaja, niin on tärkeää se, että otetaan ensiksi aivan tämmöinen yleisröntgenkuva. Ja esimerkiksi ikämääritystä varten meillä on tänä päivänä käytössämme sellaisia määritysmenetelmiä, joilla aikuisestakin henkilöstä voidaan noin plus minus 2 vuoden tarkkuudella ikäkuolin hetkellä määrittää. Hampaat tässä tapauksessa varmasti on se helpoin ja nopein tapa. Meillä voi olla elinaikaisia röntgenkuvia ja sitten tietoja paikoista, paikkamateriaalista, mahdollisista hampaiden poikkeavista asennoista ja niin edelleen. Ja tässä tapauksessa tunnistaminen tehtiin hampaiden perusteella. Kun henkilö on tunnistettu ja kyseessä on henkirikos, avaa poliisi uudelleen Satu Palvan kansion. Eräs tutkimuslinja kiinnittää huomiota siihen, että uhri oli nimenomaan ilmoitettu kadonneeksi. Palva oli kadotessaan 32-vuotias työssä käyvä yksineläjä. Hän harrasti kirjallisuutta ja osallistui Oulun työväenopiston kuvataidepiiriin. Hänen katoamisensa oli kaikille suuri yllätys, eikä poliisi alkututkimuksissaan keksinyt sille mitään selitystä. Samaan aikaan syksyllä 1988 katosi Porissa 38-vuotias Tiina Hämäläinen. Hän hävisi matkalla elokuvateatteriin. Hän eli avioliitossa. Myöskään hänen katoamiseensa ei koskaan löydetty uskottavaa selitystä. Koska Palvan nimi yhdistyi katoamisilmoitukseen, ryhtyi poliisi tutkimaan kadonneiden kansioita laajemmin. Kun aineisto oli haravoitu, on komisarion työpöydällä 11 kansiota. Kaikki naisia. Kaikki kadonneeksi ilmoitettuja vuosina 1988-1996.